Ecco. Con deserti nostri. Musta saaren kirkonkello. Kiitos. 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 Mahtavaa. Mitäs tykkäritte? Mitä? Lämmintä hommaa. Miten kauan meni? 11,5 minuuttia. Hyvä. Tänne tuntuu siltä, että oli silleen, että näetäkö me tarpeeksi tätä? Tuo niin kuin muista kerroista. No millä, oliko mukava? Toihan sitä mielenkiintoista hommaa. Eikö se ole? Mitäs millästä? Yes. Hyvin pyörä tai hiilu. Nyt paljon paremmin kuin vielä tänään päivällä.